No niin, nimittäin tervetuloa tänne Speleihin. Ja täällä on ensimmäinen vieras, kuka täällä nimittäin onkaan. Tervetuloa, Veskulori. No oikein hyvää iltaa, mitä teikään sinulle kuuluu? No, ei minulle tässä mitään ilmeempiä, mutta mitä sinulle kuuluu? No eikä sinulle kuuluu oikein hyvä, kun naista tulee ja niin poispäin, vaikka onkin tää helvetin ruma. No, täytyy myötä kyllä ihmettelen suuresti, että näin on päässyt käymään. Voi räähmä sentään. Ja sitten toinen vieraamme, kukas hän onkaan, nimittäin Harri Syrjänen. No oikein hyvää iltaa, mitäs täällä? No, etkö sinä ole haisilta kokki-ihmisiä nimittäin, että mitäs sinulla itsellesi, onko uusia ideoita? No mä oon yrittänyt tässä kankkuseen keksiä tämmöstä jotain hyvää safkaa, millä lähtis kankkunen, mutta eipä oikein tunnu lähtevän. Nytkin on ihan jumalaton jysäri, kun tuli ryypättyä. Ainoa mikä on hyvä, niin joku ottaa korjaussarjaa oikein kunnolla, niin sen jälkeen lähtee varmana. No, niinhän se on nimittäin. Ja sitten jos haluaa, ettei tule koskaan kankkusta, niin kannattaa olla kännissä, niin kuin esimerkiksi tuo Vesku tuossa. No, niin aina kannattaa olla kännissä. Justina niin, kukas on kolmas vieramme, nimittäin tervetuloa. No oikein hyvää iltaa, se on Röllipeikko tässä terve. Mistäs helvetistä sinä olet tänne tullut? Minä tulin tänne suoraan sanottuna tuolta Röllimetsästä, kun Rölli Riitasointu sanoi, että minä olen niin läski, että minun pitäisi mennä hyppimään hyppynaruun. Mutta me röllit olemme kaikki läskejä ja kaikki olemme rumia. Minusta se kuuluu ihan luonten piirteeseen. No, täytyy kyllä myöntää, että sinä haisikin niin helvetin pahalla, että nimittäin onko kameran miehellä tai kellään sillä nimittäin pyykki poikia, voi helvettiläinen. No, ei mitään muuta kuin poikki ja pinoon ja jatketaan pelaamista.